etualueelle. Melkeinpä kaikki nuo kulmat on pelattu, niin tälläkin kertaa Okunbaaro selvittää ykköspallon. Eli Hunter jatkaa uudestaan boksiin. Ja sitten tulee Alvesin saksipotku ja pallo on maalissa! Mateus Alves, saksipotku AC Lahti 2-1 johtoon. Nyt tulee kyllä Brassilta melkoinen osuma. Ja Lahti iskee kulmapotkun jälkitilanteesta, iskee upean maalin. Mateus Alves, olipahan taiturimainen viimeistely. Ei se nyt ehkä ihan puhdas saksari ollut, mutta on kyllä melkoinen potku ja yksi kauden komeimpia osumia syntyy tähän malliin.